Hei vaan, fysioterapeutti Matti vielä tässä. Jos tuo edellinen video resonoi sinun leukapäriäsi, niin tässäpä sulla pieni lisätehtävä, joka on sitten jo vähän rankempi. Ja sanotaan tehokkaampi ja ehkä myös vähän hankalampi toteuttaa. Ja paino nyt sillä, että mikäli susta tuntuu hankalalta avata sitä kitaa ammolleen ihan sillä sun omilla voimilla, niin nyt me ruvetaan tuottamaan meidän käsillä niin kuin ylimääräistä venytystä tuonne leukapieliin. Ja mikäli tämä tuntuu siltä tehdessä, että ei ole kivaa, niin fiilistele sitä, että pystytkö sä olemaan sen epämukavuuden kanssa, vai onko tästä semmoinen temppu, mikä siellä tekemättä. Mutta ennen kuin mennään asiaan, niin tehdään tämmöinen konsepti selväksi, että mitä me lähdetään tässä tekemään, koska tossa, kun me lähden näyttämään sitä, niin mun on tosi vähän hankala puhua samaan aikaan. Eli jännitysrentousvenyttelyä. Mikä siis tarkoittaa käytännössä sitä, että me haetaan sen venytyksen tunne, ylläpidetään se venytys ja samaan aikaan käytetään sitä samaa lihasta, mitä me ollaan venyttämässä, niin tuottamaan voimaa tavallaan vastakkaiseen suuntaan. Mutta se, että me ei anneta sen liikkeen tapahtua, me vaan tuotetaan se jännitys sinne vastakkaiseen suuntaan, niin johtaa tavallaan niiden samaan aikaan venytyksessä olevien lihaskudosten supistumisen, jolloin me saadaan aikaan vähän enemmän asioita. Eli nyt jos käytän sormeni esimerkkinä, niin jos minä vien sormeni tänne venytykseen, niin nyt täällä mun kämmenessä ne sormia koukistavat, ja tietysti kyynärvarassa myös sormia koukistavat lihakset ja jänteet on venytyksessä. Ja minä pidän tämän venytyksen täällä, ja lähden tekemään sormellani näin, mutta minä en päästä sitä menemään, minä vaan jännitän ne samat lihakset, jolloin kanssa sinun pitäisi tunnistaa jännitys siellä lihaksessa, mitä sä oot venyttämässä. Me tehdään se nyt niillä meidän purentalihakselle. Tarvitset sun leuan. Ja sun sormet. Ja me tehdään sormista tämmöiset koukut. Sä voit käyttää yhtä sormea, kahta sormea. Ihan vaan millä saat parhaimman otteen. Ja me tehdään sormista tämmöiset koukut. Ja me viedään ne koukut tuonne meidän alaleuan ja alahampaiden taakse. Ja otetaan sitä leuasta kiinni näin. En ota vielä, mutta otetaan siis sitä kiinni näin. Ja sitten me avataan meidän suu auki ja me lähdetään meidän käsillä ja niillä sormilla vetämään sitä suuta vielä enemmän auki, kunnes päästään semmoiseen pisteeseen, missä tuntuu, että okei, tämä nyt ei tästä enempää aukea. Ja jos ei sinänsä tarvitsekaan aueta, mutta että päästään tavallaan ohi sen pykälän, mihin ne sun omat voimat riittää sen aukaisemaan. Sen jälkeen me jäädään siihen reunalle, mikä me ollaan löydetty. Pidetään se tavallaan jännitys täällä käsissä, että se leuka pysyy auki. Ja sen jälkeen lähdetään puremaan meidän leukaa kiinni, hampaita yhteen, ilman että me päästetään niillä käsillä irti. Eli haetaan venytys, tunnistetaan, että nyt ollaan auki. Ja sitten lähdetään puremaan hampaita yhteen niillä samoilla lihaksilla, mitkä on venymässä, mutta ei anneta sen leuan liikkua, koska ne meidän kädet pitää sen leuan auki. Ja älä pure sormiasi poikki tässä. Eikö? Jotenka. Demonstraatio. Ja minä nyt en voi puhua samaan aikaan, kun minä teen tämän. Elikkä. Eli vedetään suu auki, purraan hampaita yhteen, ei anneta liikkeen tapahtua. Pidetään se jännitys 5 sekuntia esimerkiksi, jonka jälkeen sinä pääset sen jännityksen pois ja annat leuan rentoutua. Ja mikäli mahdollista, vedät sitä ehkä pikkusen enemmän auki, jos tuntuu siltä, että se aukeaa. Mietin nyt tuommoisen kolmen jännityksen sarjan tuossa. Eli vedetään auki, jännitetään, pidetään jännitystä 5 sekuntia, rentoutetaan, jos aukeaa enemmän, niin vedät enemmän auki ja niin poispäin. Onko? Eli koukut paikalle.
Ja sitten fiilistelee, että miltä se leuka tuntuu. Ei ole pakko tehdä, mutta jos haluat vähän ekstraa, niin pistä testiin ja kerro taas alle kommentteihin, että miltä se tuntuu. Eipä muuta, hei vaan.